Tervetuloa sieltä lounaalta tähän iltapäiväsessioon meidänkin puolesta. Ja mun nimeni on Susanna Hoikkala ja mä oon toiminut siinä sijaishuollon ohjaus- ja valvonnan mallinnustyöryhmän toisena puheenjohtajana. Ja me ollaan koottu tämä meidän esitys sillä tavalla, että me ekana jokainen esitellään lyhyesti itsemme ja sen jälkeen muutamalla dialla kerromme, että mitkä on tavallaan sellaisia meidän kolmen eri ryhmän sisältöjä ja tätä työskentelyä yhdistäneitä asioita. Sen jälkeen perhehoidon ryhmä esittää omaa tuotostansa, laitoshoidon ryhmä ja sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan työryhmä, ja sen jälkeen saadaan sitten vielä kaksi kokemusasiantuntijapuheenvuoroa loppuun. Eli tällaisella paletilla mennään tätä meidän osuutta, mutta että lyhyesti puheenjohtajat kertovat, keitä ovat ja mistä tulevat ja missä ryhmässä ovat olleet. Hyvää iltapäivää. Mä olen Eeva Timonen-Kallio ja tulen Turun ammattikorkeakoulusta. Olen siellä lasten ja nuorten osallisuustutkimusryhmän tutkimusvastaaja ja myös sosiaalialan lastensuojelun ja perhetyöhön ammattilaisten tai uusien osaajien kouluttaja. Ja hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen Pekka Närhi. Mä olen HYKSin nuorisopsykiatrian vuodeosastojen ylilääkäri ja tässä toinen puheenjohtaja lastensuojelun laitoshoitotyöryhmässä. Ja päivää kaikille. Minun nimeni on Raija Kojo ja tulen Eksotesta ja olen tuossa sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan työryhmän toisena puheenjohtajana. Ja hyvää iltapäivää myös minun puolesta. Olen Saara Keränen Jyväskylän kaupungin lastensuojelun palveluista ja olen perhehoidon työryhmässä toisena puheenjohtajana. Kirsi Mustonen ja perhehoidon työryhmän toinen puheenjohtaja. Tulen Keski-Suomen keskussairaalasta ja lastenpsykiatrian ylilääkäri. No niin, kiitoksia. Ja tosiaan en sanonutkaan, että mistä minä tulen. Eli tulen Lastensuojelun keskusliitosta, työskentelen siellä erityisasiantuntijana. Mutta nyt sitten itse asiaan, eli tätä uudistuvan sijaishuollon lähtökohtana tietysti täytyy olla tämä, että mikä on ylipäänsä sijaishuollon tarkoitus. Eli halusimme nostaa tähän alkuun lastensuojelulaista erittäin tärkeän kohdan, eli lapsen sijaishuollolla tarkoitetaan huostaanotetun, kiireellisesti sijoitetun tai lain 83 pykälässä tarkoitetun väliaikaismääräyksen nojalla sijoitetun lapsen hoidon ja kasvatuksen järjestämistä kodin ulkopuolella. Ja sijaishuolto voidaan järjestää perhehoitona, laitoshuoltona tai muulla lapsen tarpeiden edellyttämällä tavalla. Eli tämä on ihan se keskeinen lähtökohta, mikä on yhdistänyt meidän ryhmien työskentelyä. Sitten haluamme myöskin muistuttaa tästä lapsen erityisestä asemasta siellä sijaishuollon palveluissa, on se sijaishuoltomuoto sitten mikä tahansa. Eli sijaishuoltomuodosta riippumatta kyse on kuitenkin merkittävästä julkisen vallan käytöstä ja lapsen ja perheen yksityisyyteen puuttumisesta, jolloin nämä oikeusturva- ja itsemääräämisoikeuskysymykset ovat jatkuvasti läsnä. Ja sen takia esimerkiksi siinä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan työryhmässä on paljon haluttu nostaa niin kuin tätä lapsen oikeuksien näkökulmaa esille ja lapsen aseman turvaamisen näkökulmaa, koska nämä on kuitenkin tosi isoja asioita, joilla puututaan ihmisten elämään. No, tietysti meitä yhdistää myöskin yhteinen lainsäädäntö ja ohjeet, eli kansallisen lainsäädännön lisäksi myöskin YK:n lapsen oikeuksien sopimus. Toki se on myöskin osa meidän kansallista lainsäädäntöä, koska se on laintasoisena voimassa meidän maassamme ollut vuodesta 1991 lähtien. Sen lisäksi YK on antanut erilliset tällaiset sijaishuollon ohjeet, ja niitä koskeva suomennostyö on ihan loppumetreillä, eli kohta saadaan sitten nämä ohjeet myöskin suomen kielellä, mutta että ne luovat niin kuin yhteistä sellaista kehystä tälle sekä perhe- että laitoshoidolle. Ja näistä YK:n sijaishuollon ohjeista niin kuin haluaisin nostaa esille sen, että niissä niin kuin korostetaan ennen kaikkea sitä, miten tätä lapsen oikeuksien sopimusta voidaan sitten soveltaa siellä sijaishuoltoa koskevassa päätöksenteossa, toimintaperiaatteessa ja käytännössä sitten hyvin lasta kunnioittavalla ja lapsen oikeuksia kunnioittavalla tavalla. Ja myöskin sen haluan nostaa tästä, mikä on ollut tässä ohjauksen ja valvonnan työryhmässä hyvin keskeistä. Eli nämä ohjeet korostaa ennen kaikkea tämän valtion vastuuta sijaishuoltoon sijoitetun lapsen turvallisuuden, hyvinvoinnin ja kehityksen valvonnasta ja hoitojärjestelyjen asianmukaisuuden säännöllisestä tarkistamisesta.
No sitten, jotta me tiedetään, mitä se hyvä sijaishuolto on ja mitä sitä arvioidaan ja millaiseen suuntaan sitä sitten eri toimenpiteen ja menettelyyn ohjataan ja mitä siellä sijaishuollossa itse asiassa valvotaan, niin me tarvitaan yhteistä ymmärrystä siitä, mikä on hyvä perhe- ja laitoshoito. Eli me tarvitaan yhteistä ymmärrystä siitä, että mitä se laatu siellä sitten itse sijaishuoltotyössä on. Meiltähän puuttuu tällä hetkellä valtakunnalliset sijaishuollon laatukriteerit, mutta että tietysti toivotaan, että sellaiset jossain vaiheessa tähän maahan aikaan saadaan. Laadun varmistaminen on ihan ehdottoman tärkeää, siis sekä ennen sijoitusta. Mehän ollaan tänään aamupäivällä kuultu paljon nimenomaan siitä, että mitä tapahtuu ennen kuin lapsi sijaishuoltoon sijoitetaan. Eli tavallaan se laadun varmistaminen lähtee sieltä jo siitä vaiheesta, kun lapsi ja perhe tulee sinne lastensuojelun asiakkuuteen, ja se lähtee erittäin niin kuin toimivasta arvioinnista ja siitä sijaishuoltopaikan valinnasta ja sitten siitä, että mitä siellä sijoitusvaiheessa tapahtuu ja sitten sijoituksen aikana ja ennen kaikkea sitten myöskin sijoituksen jälkeen. Eli tässä LAPE-työssähän tänä syksynä ei ihan mahdottomasti ole puhuttu jälkihuollon palveluista, mutta oikeastaan niin kuin näitä sijaishuollon kysymyksiä ei voi tarkastella irrallaan siitä, että mitä sitten lapselle ja perheelle tapahtuu, kun se sijaishuolto päättyy. Mutta se, mitä kohta kuulemme, on tämä perhe- ja laitoshoidon niin kun mallinnusten määrittelemät hyvän hoidon ja kasvatuksen niin kun sisällölliset asiat ja tekijät. Eli ne luo pohjaa sille hyvän hoidon ja kasvatuksen sisällölliselle ohjaukselle ja valvonnalle. Ja se, mitä sitten kuullaan viimeisenä tästä niin kuin sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan mallinnuksesta, niin se sisältää tosiaan tällaisen valtakunnallisesti yhdenmukaisen toimintatavan, jonka avulla varmistetaan näiden perhe- ja laitoshoidon toimintaedellytysten lain ja asianmukaisuus sekä hyvä hoito ja kasvatus, ja tehdään myöskin ehdotuksia sijaishuollossa olevan lapsen oikeusturvan varmistamiseksi. Eli tänä syksynä olemme paljon kuulleet tästä sijaishuollon epäkohtia ensimmäisen lastensuojelulain aikaan tarkastelevasta selvityksestä ja tosiaan nyt tämän tyyppisiä epäkohtia pyrimme sitten tulevaisuudessa välttämään. Mutta että nyt on sitten Saaran ja Kirsin vuoro jatkaa sitten tästä perhehoidon teemasta. Joo, kiitos. Eli me jatketaan nyt sitten tästä ensimmäisestä sijaishuollon muodosta, joka tuossa, niin kuin Susanna äsken sanoit, niin ajatellaan olevan sijaishuollossa se mahdollisesti sellainen, jota ensisijaisesti käytetään. Me esitellään tätä vahvasti tuetun perhehoidon työskentelyä aika lailla niin kuin yleisellä tasolla, koska ehkä niin kuin hyvä sanoa se ääneen, että me on päästy johonkin kohtaan mallinnustyössä, joka jatkuu sitten myöhemmin, ja meidän mallinnustyöhön sisältyy myös paljon tällaisia monenlaisia erilaisia hyviä käytänteitä, joiden avaaminen ja kuvaaminen tässä ajassa ja tällä areenalla ei ole mahdollista. Mutta ehkä semmoinen ydinsisältö, mikä perhehoidossa meidän näkemyksen mukaan tulisi muuttua, niin olisi se, että kaikki perhehoito, mitä meillä sijaishuollon muotona jatkossa tullaan järjestämään tai järjestetään, niin tulisi olla aina vahvasti tuettua. Ja se on semmoinen niin kuin oleellinen muutos siihen, millä tavalla me tällä hetkellä ymmärretään ja ajatellaan perhehoidon järjestämistä. Ja toinen semmoinen keskeinen ydinsisältö tuossa otsikossa on se, että perhehoidon tulee olla monimuotoista. Eli kun me tässä nyt tarkastellaan perhehoitoa, me perinteisesti ymmärretään siitä tarkoitettavan perhekodissa tapahtuvaa hoitoa tai perheissä tapahtuvaa hoitoa. Mutta monimuotoistaminen tarkoittaisi sitten vielä näiden muotojen lisäksi integraatiota ja erilaista rajojen ylittämistä näiden rajojen yli, mitkä menee tuonne laitospuolelle tai sitten menee tuonne perhetyön tai perhekuntoutuksen puolelle. Me lankaannutti aika lailla jossakin kohtaa semmoiseen aika tavalliseen pulmaan, että me ryhdyttiin tuossa työryhmässä tarkastelemaan niin kuin vahvasti tuettua perhehoitoa aika aikuislähtöisesti. Ja ehkä jollakin tavalla meidän tuli niin kuin palata takaisin siihen ydinkysymykseen, että mitä tämmöinen vahvasti tuettu erilainen perhehoito tarkoittaa lapsen kannalta. Ja perhehoidon semmoinen erityinen ominaispiirrehän on kuitenkin, ja ydin on se, että perhehoitoon sijoitettaessa lapsi saa itselleen uuden perheen, niin silloin kaikki ne käytänteet, mitä me perhehoidossa tehdään tai mitä me rakennetaan, niiden tulisi toimia niin, että ne takaavat lapselle tavallista perhe-elämää tukevia käytäntöjä ja nimenomaan perheen tasavertaista jäsenyyttä.
Ja kun me aloitettiin tätä päivää tänä päivänä näiden pienten lasten niin kuin viesteillä, niin ne oli itse asiassa hyvin niin kuin yhdenmukaisia tuon otsikon kanssa. Ja se on jotenkin niin kuin tärkeitä juurille palaamista. Ne asiat, mitkä tuottaa arkeen tukevia käytäntöjä tai vahvistaa perheen tasavertaista jäsenyyttä, on arkeen menevä tuki, on perheenjäsenten tunneilmaisuun tai kaikkien kehitystä tukeva ja voimannuttava ilmapiirin vahvistaminen ja sen tukeminen. Ja sitten lapsen kehitykseen ja kehitysten jumitumisiin, niiden tunnistaminen, osallisuus, osallistuminen, pysyvyys. Me puhutaan pysyvyydestä, vaikka äsken taidettiin enemmän puhua tämmöistä pitkäaikaisista ihmissuhteista, mutta perhehoito on sellainen, jossa ne ihmissuhteiden katkeamat on semmoisia, jotka eivät tue niin kuin lapsen näkökulmasta sitä, mitä perhehoidolla tavoitellaan. Sitten ne semmoiset peruslähtökohdat, semmoiset niin kuin ydinteoreettiset ymmärrykset, mistä hyvä perhehoito rakentuu, on tuolla alimpana. Ja me on tietoisesti rakennettu tätä esitystä vähän tämmöisenä integraatiohenkisenä ja ajatellaan niin, että ne tämmöiset monet teoreettiset lähtökohdat voisi olla lastensuojelua ja lastenpsykiatria yhdistäviä. Mutta jatkatko sä, Kirsi, tästä? Ihan lyhyesti vaan näistä. Näistähän riittäisi meillä varmasti muutamaksi päiväksi niin kuin luentoja ja näin, mutta nämä nyt on ne teoreettisesti integroituvat lähtökohdat tässä lopussa lueteltu, eli kiintymyssuhdekeskeisyys, näiden psykodynaamisten erilaisten ilmiöiden tunnistaminen ja ymmärtäminen, sitten me joudutaan siihen korjaavaankin työhön, niin kuin terapeuttiseen työhön. Et ihan hyvä oli, että sitä jo tässä aamupäivällä hieman niin kuin avattiin tätäkin kysymystä. Eli ainahan se niin kuin hyvä, tukeva perhehoito merkitsee myös sitä, että se on myös terapeuttista siellä arjessa toteutuvaa. Et tämän vuoksi kaikilla osallisilla täytyy olla ymmärrystä siitä, mitä lapselle on tapahtunut ja mitä se on merkinnyt lapsen mielelle. Koko tämän perhesysteemin resilienssikykyä pyritään lisäämään ja sitten tämä kaikki kun on voimaannutettu riittävästi ja kun on kiintymyssuhde kohdallaan, niin sitten lähtee tämä posttraumaattinen kasvu kaikkien osapuolten sekä niin kuin lapsen, näiden syntymävanhempien ja kyllä se on kasvun paikka myös sijaisvanhemmille, kaikkien kasvun tukeminen. Siinä on emotiot liikkeellä monella tapaa, kun puhutaan lapsen sijoittamisesta ja sitten elämisen niin kuin tukemisesta siinä kasvuympäristössä. Et siihen tietenkin liittyy sit läheisesti, niin kuin kuultiin, niin tämä ympäristö ja opettajat on hyvin, hyvin tärkeä, että opettajat on tässä lähiverkostossa sitten mukana tukemassa ja yhtenä niin kuin kasvatuskumppanina sitten. No sitten koko verkosto tarvitsee tätä mentalisaatiokyvyn lisäämistä. Eli meidän tulee kaikkien nähdä niiden tavallaan sen ilmikäyttäytymisen taakse. Mitä ilmiöitä siellä liikkuu lapsen mielessä, mitä sijaisvanhempien mielessä, mitä syntymävanhempien mielessä, kaikkien osapuolten. Niin tätä lisäämistä meidän verkostossa tarvitaan. Ja siellä Keski-Suomessa meillä on ollut jo lastensuojelun kanssa semmoinen 2-vuotinen koulutus, ja jossa on näitä teemoja käyty läpi ja jatketaan vielä edelleen sitä, että meillä on tosi paljon opiskeltavaa siellä yhdessä niin kuin oppimista näistä ilmiöistä, näistä asioista. Ja huomataan sitä myöten, kun työtä tehdään yhdessä, että miten paljon enemmän nousee sit niitä asioita, jotka taas vaatii niin kuin uudelleen ja uudelleen niin kuin määrittelyä uudelleen ja uudelleen sen kysymystä, että mitä me voitaisiin vielä paremmin tehdä. Perhehoidon työryhmässä on yritetty tehdä erilaisia prosesseja siitä, että kun lapsi, mitä tapahtuu ennen sijoitusta, sijoituksen aikana ja sen jälkeen. Me on työskennelty tämmöisellä aikajanalla, mutta me tunnistetaan se, että erilaisia perhehoidon mallinnuksia meillä on olemassa erittäin paljon. Meillä ei ole minkään sortin pulaan hyvistä käytänteistä. Meillä on vaan enemmänkin niin kuin haasteena se, että miten nämä erilaiset hyvät käytännöt saadaan meille asiallisesti toimintaan ja käyttöön. Ja me on sitten päädytty kuitenkin siihen niin kuin tässä vaiheessa,
jo päättyneen ryhmän kanssa, mutta tämä työskentely varmaan nyt sitten jatkuu vielä sinne raporttivaiheeseen, niin kuvaamaan vahvasti perhehoitoa, vahvasti tuettua perhehoitoa kuitenkin enemmän tämmöisen niin kuin kehämallin kautta. Eli mitä kaikkea sen lapsen ympärillä tulisi olla, että se lapsi ja hänen molemmat perheensä tai hänen ne useat perheet, joita hänellä todennäköisesti ja luultavasti on, tarvitsevat ympärilleen, että se perhehoito olisi oikeasti sitä lasta ja hänen läheisiä vahvasti tukevaa. Ja jos tästä lyhyesti nyt niin kuin avataan niitä ehkä meille tällä hetkellä tärkeimpiä asioita niin on tietenkin se kysymys, että mikä on tuossa niin kuin toisessa vyöhykkeessä. Eli me ajatellaan niin, että nämä hoidolliset ja tuen rakenteet tulisi kyetä ja pystyä perhehoidossa yhdistämään. Ja se, millä tavalla ne kyetään ja pystytään yhdistämään, niin on hirveän ratkaiseva ja keskeinen kysymys siinä, että miten se vahva tuki pystytään perhehoidon arkeen viemään ja siellä järjestämään. Ja näillä hoidollisilla rakenteilla me tässä kohtaa ymmärretään lasten psykiatrian ja lastensuojelun välistä yhteistyötä, mutta myös muita rakenteita, jossa sitä integraatiota tehdään. Ja perhehoidon semmoisia yleisiä ehkä niin kuin probleemaa tällä hetkellä on se, että tuki kaikille perhehoidon osapuolille on vähän liian niukasti suunniteltua tai se on sattumanvarasta ja silloin tämä tuen ja hoidon rakenteet edellyttää ja vahvistaa ja tuo tullessaan sen muutoksen, että tuki kaikille perhehoidon osapuolelle on tasavahvaa. Ja sitten näihin tuen rakenteisiin liittyy ne hyvän perhehoidon määritelmät. Onko se monitoimijaisuutta, onko se moniammatillisuutta, voi monialaisuutta, mutta kuitenkin yhdessä tekemistä vuorovaikutukseen täytyy liittyä kumppanuutta ja luottamuksen täytyy liittyä avoimuutta. Ja niistä rakentuu ne tärkeät kehät, josta niin kuin hyvä perhehoito rakentuu kaikissa perhehoidon eri vaiheissa. Laadun rakenteet liittyy tähän valvontaan ja ohjaukseen ja tässä työryhmässä on sillä tavalla ajateltu, että tuki ja ohjaus tarkoittaa samalla hyvää laatua. Tuki ja ohjaus tarkoittaa ja tuo mukana hyvää laatua ja tarkoittaa samalla myös valvontaa. Joo. No, sitten näitä lapsi ja nuoren oikeusturvan varmistamiseen liittyviä asioita. Tästä ehkä tärkeä ja keskeisin asia on se, että ajatellaan niin, että jotta perhehoito pystytään toteuttamaan monitoimia tai vahvasti tuettuna ja monimuotoisena, me tarvitaan maakunnalliset kaikkia toimijoita sitovat perhehoidon toimintaohjeet. Ja tuohon on kuvattu, mitä kaikkea niissä toimintaohjeissa tulisi olla. Ja ehkä se, mitä tästä nyt tuosta diasta voisi tässä ääneen vielä nostaa yhteiseen puheeseen, on tuo kaksi viimeistä, mikä on tullut jo aamupäivällä. Eli myös perhehoidon ryhmässä on muodostunut vahva käsitys siitä, että kokemusasiantuntijatyön tulee olla osa palvelurakennetta. Oli sitten kysymys lapsista, nuorista, sijaisvanhemmista, perhekodeista tai kestä tahansa lapsen läheisistä. Ja sitten tutkimustietoon perustuva vaikuttavuuden arviointi tulee tehdä säännöllisesti. Joo, ja tämä koko prosessi, niin se täytyisi olla siis mallinnettu ja laadukas prosessi ja hyvin mietitty. Ja sitten, että sitä myös seurattaisiin ja se olisi monialaisesti, että koko se lapsen lähiverkosto olisi siinä mukana siinä prosessissa. Ja ammattilaisten kanssa yhteistyössä lastensuojeluun, ketä siinä nyt sitten tarvitaan, muita lastenpsykiatriaa tai muita toimijoita. Joo. Ja sitten perhehoitoon liittyvä viimeinen dia. Ja aikaisemmin on tässä puhuttu aamupäivällä jo tästä sosiaalityön mahdollisesta muutoksesta, tai tulossa olevasta tosiasiallisesta muutoksesta. Ja tässä kohtaa tietysti niin kuin vakavalla äänellä haluaisin sen sanoa, että tuo mahdollisimman pysyvä sosiaalityöntekijä tarkoittaa sitä, että silloin sosiaalityön resurssointi ja mitoitus täytyy olla kohdillaan. Meillä täytyy sosiaalityöntekijällä lastensuojelussa olla riittävästi aikaa työskennellä lasten ja perheiden kanssa. Ja se työskentelytavan tulee tapahtua monialaisen tiimin kautta ihan niin kuin me on tässä nyt todettu. Me ehkä näistä tästä viimeisestä kohdasta, mitä Kirsi ajattelet, että jos me nostetaan esiin yksi asia, mitä ehkä eniten on pohdittu ja puntaroitu, eli tuo sijoitusvaiheeseen liittyvä työskentely.
olisiko se semmoinen, joka olisi joo, tässä kohtaa paikalla? Joo, että siihenkin tarvittaisiin sellainen malli, tämmöinen integratiivinen malli, että kaikki kokisi ensinnäkin tulleensa kuulluiksi, oikeasti kokisi tulleensa kuulluiksi, että kaikkien, etenkin lapsen ääni siellä tulisi kuuluville, lapsen kokemus ja kaikkien perheiden kokemukset. Mutta sitten, että me ammattilaiset niin voitaisiin olla siinä tukena niin kuin monialaisesti miettimässä sitä, että mikä tälle lapselle on se paras sijoituspaikka ja minkälainen se tuki on sitten sen koko sijoitusprosessin ajan, ketä kaikkia tarvitaan siinä sitten mukana yhteistyökumppaneina. Ja että se koko verkosto on niin kuin tällainen, meidän täytyy huolehtia siitä, että koko verkostolla säilyy se hyvä mentalisaatiokyky, että koko se verkosto näkee niin kuin oikeasti sen lapsen. Pystytään niin kuin reflektoimaan sitten lapsen kokemusta ja pystytään sitten tekemään oikeita ratkaisuja. Joo, ja sitten vielä viimeisenä ehkä se kohta, mitä paljon työryhmässä on pohdittu, että mitä sitten sijoitusten päättyessä, millä tavalla turvataan se, että intensiivinen tuki jatkuisi riittävän pitkään ja nämä lapselle tärkeät ihmissuhteet saataisiin kannateltua mahdollisista päätöksistä ja katkeamista huolimatta. Mutta meidän on hyvä siirtyä nyt sitten seuraavaan, eli laitoshoidon ryhmään, ja jatketaan siitä nyt sitten. Joo, no niin. Kiitoksia. Eli me Pekan kanssa nyt sitten esitetään laitoshoidon työryhmän mallinnus. Ja meillä siinä aika lailla alkutaipaleella jo täsmentyi tämmöinen otsikko meille, eli että me lähdettiin hakemaan konsensusta siihen, että mikä on hyvä ja turvallinen lastensuojelulaitos. Ja siinä monia tekijöitä. Yksi tekijä on tietysti nämä hoidon tai laitoskuntoutuksen, laitostyön sisällöt ja elementit. Sitten sen lisäksi yhteisjohtajuus tai yhteensovittava johtajuus ja moniammatillinen yhteistyö ja kaiken kaikkiaan sitten toimintakulttuurin muutos. Ja me täsmennettiin nyt sitten tämmöiseen kuvioon tämä meidän syksyn työ, tämän lasten kotityön, laitostyön elementeiksi. Ja tässä on sovellettu Fattoren hyvinvointimallia, ja siellä keskeisenä nähdään tuolla keskiössä on lapsen toimijuuden vahvistaminen, turvallisuuden varmistaminen ja sitten tämmöisen oma minän, positiivisen minäkuvan vahvistaminen. Eli toimijuus tarkoittaa sitä, että lapsella on mahdollisuus vaikuttaa arkipäivän tilanteisiin ja suhteisiin perheessä, koulussa ja siellä asuinyhteisössä, laitoksessa tai laitoskodissa. Turvallisuus tarkoittaa sitä, että häntä suojataan hyväksikäytöltä, laiminlyönniltä, väkivallalta, kiusaamiselta ja syrjinnältä omassa vertaisryhmässään ja yhteisössään. Lapsilla on turvallinen koti, jossa he tuntevat olevansa turvassa. Lapset asuvat lapsiystävällisessä ja lapset mukaan ottavassa yhteisössä. Ja positiivinen minäkuva ihan yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että lapsi kokee olevansa ihan ok, hyvä tyyppi. Ja tähän tosiaan on nyt kuvattu näihin tähän Kukaan terälehtiin näitä meidän keskeisiksi näitä hyvän turvallisen laitoshoidon elementtejä. Ja sieltä voi poimia esimerkiksi juuri tämän lapsen turvallisuutta vahvistavan laitoksen oman historian läpikäynnin merkityksen, myönteistä minäkuvaa rakentavana ja sitten tulevaisuuden suunnittelun toimijuutta vahvistavana elementtinä, että siellä esimerkiksi on voitte nähdä tämän nivelvaiheiden huomioiminen, joka on juuri tärkeä siirtymisvaihe lastensuojelusta jälkihuoltoon ja tuossa äskenkin oli jo puhetta siitä, että se on erittäin tärkeä vaihe huomioida.
Ja kaiken perustan, me ei nyt näitä kaikkia keritä tässä käymään läpi ja esittelemään, että ne näkyy sitten myöhemmin siitä meidän kirjallisesta raportista, mutta siellä yhdellä kehällä on totta kai erittäin tärkeänä tämä ammatillinen osaaminen, henkilöstön osaaminen, että miten tämä kaikki nämä elementit ja sisällöt, miten ne sitten toteutuu siellä laitostyön arjessa. Ja nimenomaan moniammatillista osaamista olemme tässä korostaneet, ja Pekka siihen tuleekin kohta sitten tämän oman esityksensä kanssa. Mutta sitten meille tähän työryhmään saatiin tärkeää lisätietoa, tutkimustietoa. Tuija Eronin ja Riitta Laakso Tampereen yliopistosta ovat tehneet tutkimuskatsauksen lastensuojelun laitoshoidon kasvatukselliset ja kuntouttavat orientaatiot ja niiden vaikuttavuus. Ja täältä me saatiinkin sitten tämmöistä teoreettista käsitteellistä lisätietoa hahmottaa tätä laitostyön kokonaisuutta ja erilaisia lähestymistapoja. Ja siellä kansainvälisessä tutkimuksessa onkin noussut kaksi tämmöistä suuntausta, eli terapeuttisesti orientoitunut laitoshoito ja sitten sosiaalipedagoginen orientaatio laitoskasvatuksessa. Enemmänkin terapeuttinen ja sitten kasvatuksellinen, ja molempia tarvitaan. Ja tämä on nyt sitten semmoinen jatkotyöskentely ja jatkopohdinnan paikka, että miten näitä lähestymistapoja voidaan sitten vahvistaa laitostyössä ja pohtia niiden sisältöjä ja miten ne tukee ja auttaa kehittämään laitostyötä. Täältä puuttuu sun diat. No niin näköjään. Joo, no mä voin puhua, siis nuorisopsykiatrian puolella me puhutaan aika paljon oireista ja ongelmista ja häiriöistä ja niin edelleen. Ja yhteinen tämä rajapinta laitoshoidon ja nuorisopsykiatrian kanssa tulee ihan tämmöisestä. On arvioitu, että 80% lastensuojelun laitoshoidon piirissä olevista on siinä määrin mielenterveysongelmia, että ne täyttävät jonkun mielenterveyshäiriön kriteerit, täyttävät diagnostiset kriteerit. Ja noin lukumääräisesti tämä vastaa suurempaa määrää hoidon tarpeessa olevia nuoria kuin Espoon kaupungissa on. Osa näistä nuorista on ihan asianmukaisen hoidon piirissä jo nyt, mutta tässä puuttuu sellainen koordinaatio, mikä on aikaisemminkin aamupäivän aikana tullut puheeksi, että mistään niin kuin tilastosta ei noin suoraan näe ajankohtaista tilannetta, eikä edes vähän pidemmän tähtäimen tilannetta, että mikä se on. Ja tätä täytyy kehittää parempaa koordinaatiota, keskusteluyhteyttä, enemmän samanlaisena toimivaa terminologiaa ja niin edelleen. Suomessa on yli 600 lastensuojelulaitosta. Ja niin kun jos ajatellaan nuorisopsykiatrian ja lastenpsykiatrian jalkautumista, niin se ei voi olla samalla tasolla kaikkiin näihin 600, joista yli 80% on yksityisiä ja pieniä laitoksia. Että tavallaan tässä täytyy tämä terveydenhuollossa oleva porrasteisuus saada mukaan tavalla tai toisella tähän myös lastensuojelukenttään. Suurin osa näistä yli 600 laitoksesta on todennäköisesti tämmöinen niin kun tavallinen nuorisopsykiatrisen avun turvaaminen riittää. Sitten siellä on joukko ehkä näiden yliopistopaikkakuntien OT-keskusten lähellä sijaitsevia, joille pystyy rakentamaan tiiviimpää konsultaatiotukea, säännöllisempää yhteistyömuotoa ja ihan sitten jopa semmoisia pilottiluontoisia yhteislaitosmalleja. Mutta tämä on sitten tulevaisuuden. Ehkä ihan siinä lopuksi ajattelin, että usein on niin, että hoidollinen työskentely on kaikkein vaikuttavinta, kun se pystyy kohdentumaan sinne nuoren kasvuympäristöön. Eli ei nuorisopsykiatriselle vuodeosastolle, vaan sinne lastensuojelulaitokseen rakentaa niitä korjaavia puolia. Ja metodit voi liikkua, ei välttämättä ihmiset. Hyvä.
tiivistetään nopeasti tämä meidän viimeinen dia, eli tällä kaikella, mitä me tässä edellä puhuttiin, niin haetaan tätä toimintakulttuurin muutosta ja toivotaan, että laitoshoito näin saadaan tavallaan pois marginaalista ja ihan tämmöisen yleisen yhteisen kehittämisen kohteeksi. Ja nimenomaan, että siellä laitostyössä näkyy se erikoissairaanhoidon ja psykiatrian tuki, mutta myös sitten, että tämä siellä omissa yhteisössään se kunnan tasolla tapahtuva perustason yhteistyö, SISO-TE toimii. Mitäs tuosta vielä niin, toi monet palvelutuottajat, se tuli jo tuossa esille, että yli 80% lastensuojelun laitoshoidon palveluista on yksityisten tuottamia ja hyvin monenlaisia laitoksia, monenlaisia asumisyksiköitä ja näin edelleen. Ja meidän ajatus on se, että tämä maakunnallinen kilpailutus, yhteiset kilpailutuskriteerit ja säädökset voisi tässä olla hyvä asia ja hyvä tuki laitoshoidon kehittämisessä. Ja kaiken kaikkiaan niin olemme tässä huomanneet ja todenneet, että tutkimustietoa on hyvin vähän siitä, että miten lastensuojelun laitostyötä toteutetaan ja mitä se on ihan käytännössä ja arjen tasolla. Sitä tarvitaan lisää. Ja meidän näkemys työryhmässä on se, että lastensuojelun laitostyön osaamista on kohotettava ja on tarkistettava niitä kelpoisuusvaatimuksia ja on saatava joko ihan peruskoulutukseen moniammatillista lasten laitostyön koulutusta tai sitten harkittava tämmöisiä erityistason erikoistumiskoulutuksia, jotka ovat nimenomaan moniammatillisia, eli tämä sote-yhteistyö lähtisi jo sieltä liikkeelle. Kiitoksia. No niin, ja vielä sitten tästä ohjauksen ja valvonnan näkökulmasta ihan muutama sana, koska aika rientää. Tämä kuva eri muodoissaan on teille näytetty jo pariin otteeseen, eli näette sen sitten nykytilan kuvauksen tarkemmin raporteista. Mutta olennaista tietenkin se, että mitä nyt sitten on meidän ryhmässä mietitty, että minkä pitäisi muuttua. Ja tässä kohtaa on hyvä kiittää kaikkia ryhmän jäseniä erittäin ansiokkaasta ja laadukkaasta ja välillä kiivaastakin keskustelusta. Eli tavoitteena on se, että meidän toimintatapa muuttuisi enemmän lapsikeskeiseksi ja lapsen oikeusperustaiseksi, jolloin niin kuin nimenomaan lapsen asema ja oikeudet on niin kuin se lähtökohta riippumatta siitä, mikä se sijaishuollon muoto on. Ja ihan selkeästi on tullut tärkeäksi luoda lapselle erilaisia mahdollisuuksia tavoittaa omaa työntekijää, mutta myöskin sitten valittaa siitä omasta kohtelustaan sellaisia väyliä pitkin, että se oikeasti on turvallista ja mahdollista. Ja nykyiset tekniset ratkaisut kyllä sen mahdollistaa, jos tahtotilaa löytyy. Meidän työskentelyssä on yritetty tämä sijaishuoltopaikkakohtainen ja lapsikohtainen valvonta, mutta sitten tullaan sen käytännön kysymyksen eteen, että miten ne tiedot voidaan yhdistää, koska ne voivat olla aivan erilaiset, riippuen siitä, että miten se tieto on koottu, mitä kuullaan lapsilta ja mikä on sitten se niin sanottu teknisempi puoli tästä ohjauksesta ja valvonnasta. Tässä työskentelyn aikana on myöskin pyritty selkiyttämään eri toimijoiden rooleja, ja jos muistatte sen nuoliviidakon, joka näistä nykyisin tätä tehtävää tekevistä laatikoista lähtee, niin sille selkiyttämiselle todellakin on perustetta ja tarvetta. Ja tietenkin tavoitteena on se, että poistetaan päällekkäisyyksiä ja että meillä olisi niin kuin selkeästi olemassa oleva valtakunnallinen tieto siitä, mitä paikkoja meillä on. Meillä olisi yhtenäinen dokumentointitapa. Meillä olisi mahdollisuus vertaisarviointiin riippumatta paikkakunnasta ja sen koosta. Ehdottoman tärkeä on tuo tietopohjan ja osaamisen vahvistaminen. Tutkimustieto on tullut varmaan joka puheenvuorossa esille, että sitä on liian vähän ja sen käytettävyys on liian vähäistä. Ja sitten nimenomaan tuo lapsiystävällisten kantelu- ja valitusmekanismien kehittäminen. Ja onko nyt 5 minuuttia? Joo, okei. Okay.
Eli tässä on sitten yhteen diaan koottu sitä, että mitä se tietopohja ja tiedolla ohjaamisen vahvistaminen voisi tarkoittaa. Niin meillä on täällä aika konkreettisia ja aika monenlaista mieltä herättäviä esityksiä siitä, että jotta me voidaan päästä mihinkään, niin meidän täytyy tietää, mikä nykytilanne on. Ja se vaatisi erittäin ison työn sen suhteen, että riippumatta millainen sijoituspaikka on, niin ne pitäisi tarkastaa yhdenmukaisella menetelmällä ja koota se tieto yhdeksi kokonaisuudeksi, jonka jälkeen vasta voidaan päästä kehittämään näitä laadullisia tekijöitä ja niin kuin oikeasti tarttumaan siihen, että miten tätä ohjausta ja valvontaa on syytä kehittää. Ja me esitetään myös, että meillä pitäisi olla valtakunnallinen rekisteri, jossa myöskin riippumatta siitä, että mikä se sijaishuollon muoto on, niin se tieto olisi saatavissa, jolloin se voisi turvata läpinäkyvyyttä ja antaa aitoa mahdollisuutta niin kuin tälle valinnalle ja yhteiselle keskustelulle. Ja mä ajattelen, että se turvaisi myös lapsen oikeuksia siihen, että tietenkin ne tiedot pitää sit olla asianmukaisesti suojattu ja kuka voi käyttää mitä tietoa, mutta jotkut tiedot voi olla varsin julkisia ja meillä on tästä esimerkkejä muista Pohjoismaista, että kaikki tiedot on julkisia, riippumatta siitä, mikä se sijoituspaikka on. Ja THL:n suunnitelmissa onkin, että kehitetään näitä lapsen osallisuutta tukevia toimintatapoja ja sitten tätä palvelukokemusta kartoittavia seuranta- ja raportointijärjestelmiä. Ja nyt ihan äskettäin on ilmestynyt THL:n ohjauksen ja valvonnan julkaisu, jossa on hyvää tietoa muista Pohjoismaista ja joka on tämän meidän ryhmän työn tueksi hyvin osui ajallaan, että jos muualla voidaan niin tehdä, niin miksei meillä, kun kuitenkin aikamoisen samanlaiset rakenteet on noin muuten yhteiskunnan näkökulmasta. Ja meidän kaksi ryhmäläistä on lupautunut kommentoimaan sitten, että miltä kuulostaa, miltä näyttää. Eli Helena ja Vilma, mä annan teille nyt puheenvuoron. Joo, moi. On tosiaan Vilma Vähämaan osallisuuden ajasta. Ja en mä tiedä, mun mielestä nois oli ihan hirveästi hyvää, just että tutkimustietoa pitää saada lisää ja kartoittaa se tilanne nyt. Et mun mielestä se on hirveän selkeä, että jos kehitetään, niin pitää tietää, missä ollaan nyt. Että pitäisi olla joku rekisteri, että missä näitä sijaishuoltopaikkoja on. Ja niin sitten noi vertaisarviointien kehittäminen kuulosti hyvältä, koska sitä valvontaa tarvii lisää mun mielestä ja itse olen vähän skeptinen oma valvonnan suhteen, niin pitäisi katsoa, varsinkin koska perheissä on enemmän tai perheisiin sijoitetaan enemmän ihmisiä, niin sit siellä on vähemmän ammattilaisia niin kun näkemässä, jos tulee epäkohtia, en hirveästi usko siihen omaan valvontaan kyllä suoraan sanottuna, että pitää olla sitä muutakin valvontaa ja just mun mielestä oli hyvä niin kuin tuollakin oli, että pitää olla sitä, niin kuin vaihtoehtoisia keinoja saada valvoviin viranomaisiin yhteyttä, jos vaikka nuori ei saa omaa sosiaalityöntekijää kiinni. Ja tuossa nyt mitä ekoina tuli mieleen. Joo, mulla oli oma mikki täällä edelleen Helena Inkinen Pesäpuusta. Mä oon tämän syksyn ollut tuossa valvonnassa. Tää on mulle henkilökohtaisesti itselle kauhean tärkeä aihe, koska me ollaan niin paljon pyöritetty noita nuorten foorumeita, mistä ikävä kyllä edelleen tänä päivänä nousee puhetta sijaishuollon epäkohdista ja suoranaisesta kaltoinkohtelusta. Et vaikka menneisyystutkimus suuntautui historiaan, niin se on nykypäivän todellisuutta edelleen, että tietyt kirjavat käytännöt ja riittämätön valvonta mahdollistaa muun muassa joukkorangaistukset, ruualla rankaisemisen, yhteydenpidon, tällaiset epämääräiset rajoittamiset ja muut tällaiset toimenpiteet. Ja sitten täällä me usein, niin kuin, tiedän, että moni puhuu niin kuin omasta ammatistaan käsin, mutta kun mä tapaan niitä nuoria, niin ne puhuu niiden omasta elämästä ja tulevaisuudesta käsin. Ja sen takia se valvonta ei ole mikään pikkujuttu. Ja sitten kun mä mietin tätä niin kuin laatukriteeristöä, mitä meillä ei tällä hetkellä ole, niin mun mielestä se pitäisi lähteä rakentamaan sen perusteella, että mikä on oikeasti sen lastensuojelun tehtävä. Minkä takia meillä on tässä maassa sellainen järjestelmä? Niin sieltähän se täytyy lähteä se laatukriteeristö rakentamaan ja sitä kautta yhdessä miettimään. Ja että ihan on mahdotonta valvoa mitään, jos ei meillä ole mitään, mitä vasten me sitä valvotaan. Se on niin kuin
mihinkä me verrataan sitä, että onko se niin kuin hyvä olo vai ei, jos ei meillä ole tietoa siitä, että mitä on se laatu ja mikä on tavoite. Ja sitten me pohdittiin keväällä kärkifoorumissa, kun me puhuttiin paljon tästä valvonnasta ja turvallisuudesta, että mistä niin kuin sijaishuollossa oleva lapsi ja nuori tietää, että valvonta toimii. Että mitä se tarkoittaa oikeasti asiakkaan näkökulmasta, että, tai sen lapsen ja nuoren näkökulmasta, että se valvonta on toimivaa ja tehokasta. Niin se tarkoittaa sitä, että ensinnäkin nuori tietää, että sijaishuoltoa valvotaan. Että kuka sitä valvoo, mitä kohtia siinä valvotaan ja mikä sen valvonnan tehtävä on. Että onko sen tehtävänä vaan kartoittaa niin kuin ihan suoranaisia tämmöisiä niin kuin oikeusturvaan kohdistuvia rikkeitä vai onko sen tehtävänä myös kartoittaa mahdollisia tuen tarpeita ja muita tällaisia asioita. Sitten se, että valvonta johtaa toimenpiteisiin. Eli kun me kartoitetaan asioita, niin sen täytyy aina johtaa johonkin. Ja silloin ei riitä se, että määritellään se, kuka valvoo, vaan sitten pitää määritellä se, että mitä niistä valvottavista asioista tapahtuu eteenpäin. Ja lisäksi se, että valvonta toimii silloin, kun nämä niin kuin sijaishuoltoyksiköille tai perheille tai muiden tällaisten toimijoiden luettelemat arvopohjat ja nämä laatukriteerit, niin kuin ne toteutuu käytännössä, niin silloin meillä on toimivaa valvontaa. Ja ihan vielä loppukaneettina kysyn tällaiseen kysymyksen, että kun me ollaan sitten uudistettu jossain vaiheessa tätä valvontajärjestelmää, niin kuka valvoo sitä, jonka tehtävänä on valvoa? Kiitos.